No niin joo. Okei. Ollaan taas täällä Amnenissiä mäleissä. Alright. Mitäs me oltiin viimeksi tekemässä? Oltiin tässä seinän vieressä piilossa. Ei piilossa vaan vieressä. Ihmeteltiin, että mitäs tää tapahtuu, kun ei saada rikkinut juttu, sit meni tänne. Täällä on tie blokattu melkein. Mut siis kyllä toi pitäis sen auki. Toi tätä seinä tosta. Kokeillaanko tuolla kädellä? Kokeillaan kädellä. Hiplataan seinää kädellä. Jännästi siitä. Ei toiminut käsi. Pistetään käsi reiästä sisään. Sinne vaan. Meneekö se sinne? Ei se mene sinne. Sitä ei pysty hiplaakaan. Jossain nyt on jotain. Ei mene tämmöselläkään rikki. Ei nyt toimi. Olisiko tää joku kivi jossain? Ei oo. Olisiko tämmönen tuoli? Kokeillaan sillä. Joo, tuolilla menee. Sinne meni. Nice. Onko täällä kuka kotona? Ei oo. Siinä on avain heti jo. Kättelys. Lattia. Ui, mikä silloin naama? Se kukkeli naama. Se oli tommonen... Mikä tää on, saatana? No vittia. Siis se oli se yks ukko. Mitä hitto? Meillä on avain. Siis Lauri tääkä. Niin se just. Oli ihan samanlainen. Naamapää nyt. Ei me tänne mennä. Eiku hetkinen. Mennäänkö tänne? Ei mennä. Voi niin mitään niin näin. Joo, sieltä tuli ukko. Tuikkas turpai. Onko se vetää? Ei se täällä enää. Lähti karku. Onks mulla avain? Oh. Hyppäppä sinne. No nice. Joo. On se tähkä. Lauri tähkä. Ei saatana. Can it use this way? Okei. Okay. Sinne se meni. Uppos ku vanha lukko. Ei periskele, mitä se nyt tapahtuu? Oh shit, onko toi hirveesti copyrightettu? En mä tiedä. Pistä noin. Nyt jos on, niin ei oo. Okei. Okay. Pippa-dippa-paa vaan teillekin. Se on ovilukossa. Missä sitä laavaa? Mulla ei oo avainta. Musiikki pauhaa, tatta tauhaa, rauta tauta tuttataa. Nyt tanssitti näköjään. Alright, vähän siis teille. Surprise. Surprise. Painetaan nappiin, niin tapahtuu juttu. Musiikki pauhaa, siisti juttu. Siellä on Lauri tähkät. Sieltä tulee tähkän kaverit. Ah, nyt tuli pimeys. Mitäs fuck yeah? Kreditit tuli siihen, fuck yeah! Sehän tuli aika hitsin, tämmönen pikkusen lyhyt. Se on niinku suomalainen tehnyt ton kustomin. Se oli ihan jehehehe, se on aika jännä. Alright. Vitsin pitsi, kun tässä on nyt tota musiikkiin. Mene pois musiikkiin, niin sen saadaan tommonen... Noin, huh. Toivottavasti se ei ole kovin copyrightit tuommossa. Pistää musiikin takaisin. Tai noin äänet. Hut! Alright. Joo. Se oli semmonen peli, kustomi, siis, joo, kyllä, ihan jees, vähän lyhyt vaan. Ja vähän ehkä copyrightu musiikkiin, mutta hitsi, vitsi, ei se mitään. Katsotaan seuraavassa kustomissa jotain toista kustomia yllättäen, jota ihmetellään siellä päin sitten lisää, mitä tehdään siellä päin. Alright, joo, nähdään siellä päin. Sillä, alright, moro.